tänään olisi luvassa The Tower, osa 3, kerros 3. No niin, tästä lähtee. You shouldn't be here. You shouldn't be here. Uusi game mode ainakin. Noin, tästä lähtee näin. Noin. Noin, ei noin. Mä kuolin. Niin. Shouldn't be here. Tästä lähtee noin. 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 Noin, ei noin. You shouldn't be here. No niin. Tästä tolleen. Tästä näin. Tästä noin. Tästä noin. Helppo. Mikä tämä on? No, tästä noin. I'm warning you. Tästä noin, tästä noin, tästä noin, tästä noin, tästä noin. Helppo. Tästä näin. Ei, mä kuolin. Mä aloittaa alusta asti, ei helvetti. Tästä. Noin. Tästä. Noin, noin, noin. Tolle ja tolleen. Sä mennään ylös, vähän peruutetaan. Noin. Tämä on helppo. Tästä näin. Näin. Helppo. Tästä näin, tästä. Ei noin. You shouldn't be here. Tästä noin. Ei noin. Tästä noin. No. No. Ei mä en kerännyt. Tästä tulis jo. Noin. Noin. I'm warning Noin. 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 Ja tosta hyppyy. Se on vaikea kohta. Noin. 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 Noin ja noin sitä. Tää jatka vähän vihanne. Dare defy the Lord of Darkness. Okei. Peasant. Your power is meaningless. Okei. Another time. Mikä tää on? No niin, pitää nyt. Tämä. Jaa. Eipä ollutkaan näin helppo. Sitten vielä jatkuu. Tää on helppo. Mitä? Mä kuolin. Ei, mä kuolin. Noin. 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 Nyt lataa hissiä. Noin. Noin. Mihin mä menen? Alas vai ylös? Minne? Ei mä kuolin. Tosta noin, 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 noin. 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 Tästä noin. Varmaan tuonne alas. Joo. Tästä näin, ei, noin.
Helppo. Se noin. Ai se oli näin helppo leveli. Mitäs? No, nähdään ensi kerralla. Hei hei.